Joo, tässä on äsken Niemisen osastolla Nuudamin kaalin taimia ja tässä meillä on kahta eri kokosta taimipottia. Tässä isommassa on 160 tainta per laatikko, joista niinku veloitetaan. Tämän taimen koko on lännen 144 vastaava. Sitten meillä on toinen taimikoko on sitten tällainen pienempi ja näitä nyt sitten esimerkiksi varastokaalille voisi käyttää tämän kokosta ja sitten joillekin sipulikasveille. Tässä meillä on 256 tainta per kenno, joista sitten 240 on niitä velotettavia taimia. Tämä lajike tässä nyt sitten on varastokaali, eli nämä on nyt ihan tänne lepaa messuja varten meille istutettu. Nämä on tullut nyt sitten itse asiassa viime viikon torstaina. Näin hyvässä kunnossa ne edelleen on, että ei mitään ongelmaa istutuksen kanssa olisi, vaikka nyt laitettaisiin maahan.